tehdäpä tällainen Selective Color toiminto tällä PaintShop Pro-ohjelmalla vaihteeksi. Yksi Corelin vanhempi ohjelma löytyy tuolta blogitekstistä, sieltä voi käydä vilkaisemassa, jos kiinnostaa. Nyt kun ruvetaan tekemään tätä Selective Color-toimintoa, mitä ikinä se onkin suomeksi, niin siinä tarkoitus on, että joku tietty osa kuvasta on värillisenä ja muu on mustavalkoisena. Tai harmaa sävykuvana kai se olisi oikeampi. Se alkaa nyt sillä tavalla, että kun kuva on tässä auki, niin mennään tänne. Kakkoskorvalla klikataan sitä ja täällä on tämmöinen kuin Duplicate. Napsutetaan siitä. Nyt meillä tuli tänne kopio tästä tasosta. Sitten tämä kuva täytyisi vetää mustavalkoiseksi. Tässä ohjelmassa on nyt ainakin kolme tapaa tehdä tämä. Yksi on tietysti ottaa tästä Image-valikko ja sieltä oliko se oli Grayscale. Sitä kun klikkaa, niin se tekee. Tässä nyt ei vaan voi vaikuttaa näihin säätöihin mitään, se on sitten se mikä se on. Peruutetaan tuo. Sitten löytyy toinen, täällä on tällainen kuin missä se nyt sitten taas oli, efektit, photo effects. Sitten täällä on tällainen kuin black and white film. Tämä on nyt sellainen toiminto, joka yrittää tehdä tuosta kuvasta sellaisen, kuin jos se olisi otettu alun perinkin mustavalkofilmille. Nyt siellä tätä nuoremmat tietysti ihmettelee, mikä ihmeen filmi, että kun kaikki on digitaalista, mutta kuitenkin. Jaha, nyt se tallensi. No niin, nyt kun sitä klikkaa, niin tässä tulee tällainen, tässä pystyy nyt hieman valittamaan, että mitä sille kuvalle tehdään. Mutta tässä on nyt tämä oletus, mitä se on. Tässä nyt on tämä brightness, tässä pystyy säätämään kuvan kirkkautta. Se nyt vähän aikaa näköjään kestää. Tai sitten se voit pistää hyvin mustaksi, tummaksi tollaiseksi. Siinä on tuo kirkkauden säätö ja sitten tässä on mitä ikinä tämä clarify onkin. Mutta tämä jotenkin kai yrittää selkeyttää jotakin tässä, mutta jos mä vedän sen nyt tappiin, esimerkiksi tämä taustapahvi, niin näyttää niin kuin se tulisi terävemmäksi. Sieltä tuo tekstuuri tulee tuollain paremmin näkyviin. No tämäkin on nyt liioittelua taas. Pistetään pois. Mut esimerkiksi, no, kuvasta riippuen, niin tätä nyt voi sitten, hops, kyllä päästään nyt miettii tämä. Esimerkiksi vaikka 12 ja sitten vaan hyväksytään OK, niin se on siinä. Tämä on yksi tapa tehdä. Sitten täällä on myös kolmas tapa ainakin tässä ohjelmassa. Peruutetaan tuo. Täällä on tällainen kuin Smart Photo Fix täällä Adjust-valikossa. Niin tässä on nyt tämmöinen. Täällä pystyy säätämään sitten, niin kuin tässä näkyy, niin valkotasapainoa, jos on tarvetta. Täällä on tätä tarkennustakin pystyy mukamassa säätämään, jos se nyt sitten on, no mun mielestä niin kun kuva otetaan, niin se tarkennus on mitä on, että kaikki mitä sen jälkeen tehdään on sitten vaan keinotekosta eikä oikeasti muuta mitään. No. Ja sitten tässä on tämä käyrästä näkyy. Nyt täällä esimerkiksi kirkkautta pystyy säätämään. Tämä overall tarkoittaa, että se säätää kokonaan koko kuvan kirkkautta. Jos mä vedän sen tappiin, niin huomaat, että tämä tuli aika lailla. Tämä myöskin se toiseen suuntaan, niin se menee sitten aika tummaksi tuo kuva. Eli mustaksi. Mutta tällä pystyy säätämään. Tässä nyt sitten tämä punainen näyttää, että mikä se säät, kun täällä tätä säätää, että mikä sieltä tulee sitten lopputulokseksi. Nyt tämä menee aika tummaksi, niin silloin täällä vaaleissa, eli oikeassa reunassa ei ole paljon mitään enää, koska siellä ei ole valkoista paljon näkyvissä. Sitten tämä shadows, niin se on se, että se
Tällä pystyy säätämään kuvan tummaa päätä. Näin, niin kuin näkyy, niin täällä tummenee, mutta tämä taustapahvi ei juurikaan muutu miksikään. Ja sama jos vetää tonne. Niin. Eli tämä on ainoastaan kuvan tummaa kohtaa, mikä sitten taas näkyy täällä alhaalla tässä. Noin, ja sitten tässä on tämä highlights, niin se taas on vaaleita. Se ei pitäisi kauheasti tuonne, niin kuin tässä kuvassa tänne teliin, niin ei vaikuttaa paljonkaan, jos mä nyt säädän tuosta. Noin, eli nyt täällä katto rupeaa jo häipymään, se menee niin valkoiseksi. Jos pistän miinukselle, niin tämä tumma osa tummenee, mutta tällä telien kohdalla ei juurikaan mitään tapahdu. Eli tässä pystyy säätämään tällä, mutta se mitä tässä nyt halutaan tehdä on siis tämä saturation, niin kuin tässä lukee. Eli värikylläisyys. Jos tämä vedetään nyt ihan vasempaan eli miinukseen, niin tämä kuva muuttuu mustavalkoiseksi. Tämä ehkä on tämä Smart Photo Fix-toiminto kaiketi se, että jos haluaa tehdä kuvalle oikein pientä säätöä, niin tämä on ehkä se paras vaihtoehto. Sitten kun säädöt on siellä, missä halutaan, niin painetaan OK tuosta. Ja kuva on muuttunut näin. Sitten me täytyy, koska me halutaan se väri sieltä näkyviin, nythän tämä on kokonaan värit häipynyt, niin mennään tänne oikeaan alakulmaan. Täällä on tämmöinen kuin New Layer. Klikataan siitä. Ja täällä on tämmöinen kuin New Mask Layer, siis uusi maski, tämmöinen taso. Ja sitten tuossa siitä aukeaa valikko, niin valitaan Näytä kaikki, Show All. Nyt tänne tuli tämmöinen valkoinen, jossa ei näy mitään. Ja se on hyvä, se pitää olla nyt valittuna, kun me lähdetään eteenpäin. Se nyt valitsee tämä sininen viivaa tässä. Jos se nyt sattuu jäämään jonnekin muualle, niin klikataan tähän siis tämä, missä on pelkkää valkoista. Sitten otetaan täältä Tools, työkaluista, tämä Paintbrush. Klikataan sitä. Nyt meillä on tässä tämmöinen, tämä nyt on pyöreä, mutta täältä pystyy säätämään kokoa ja kaikkea muuta. Läpinäkyvyyttä. Tämä opacity on se, että kun tällä nyt maalaa, niin se on sitten 100, niin se vetää kaiken. 50, niin se on sitten semmoinen, että se on vaan osittain poistaa se jo. Tietysti mitä pienemmäksi menee, sitä vähemmän se poistaa. Mutta nyt siis tässä tapauksessa 100, eli me halutaan nyt poistaa tämä äsken tehty mustavalkoisuus tässä. Ja sitten tässä, kun tämä ikkuna, tämä Materials, niin tässä pitää olla tämä musta valittuna. Ja silloin se avaa tämän maskin, mikä me äsken tehtiin tuolla. Ja sitten ruvetaan vaan maalaa. Nyt kun mä rupean tästä vetämään, niin näkyy, että tuo väri tulee tuota näkyviin. Tämä vaan maalataan sitten se alue auki, mikä halutaan. Jos nuo mustat, mutta vedetään nyt sekin, siellä on jotain värisävyjä kuitenkin. Vedetään nyt kytkimä asti ja sitten tuo kumitötterö tosta. Ja seurataan vaikka vaunun kattoa tuossa sitten. Noin. Nyt mä vedin tuonne vähän yli tuonne tahallaan, niin mä näytän kohta. Tämä meni vähän yli tuosta kohtaa nyt, niin kuin näkyy. Niin nyt klikataan tästä tämä valkoinen. Ei, ups. Valkoinen, kun tuossa swap colors, eli siis tuo valkoinen pitäisi saada tähän päälle näin. Nyt kun me vedetään täältä uudestaan, miten tämä nyt teki tämä oikein? Tämä näköjään nyt klikkaili jotain, mitä sattuu. Siis tämä valkoinen. Eikö se nyt ollutkin näin päin? Näin, nyt se väri häviää tästä niin kuin näkyy. Mitäköhän se äsken oikein teki? Eli kun tämä valkoinen on, niin sillä voi korjata, mutta sitten tuo musta se avaa. Valkoinen tavallaan sulkee sen maski takaisin, mitä me tehtiin, ja valkoinen sillä pääsee korjaamaan. Tuolla on nyt vähän mennyt ylitte, niin menetään tuolla pikkusen noin.
Tuollakin on vähän mennyt ylit. No, tää ei ole niin tarkkaa kuin tää tämmönen esittely nyt lähinnä. Sitten kun se väri, mikä halutaan, tullut näkyviin. Ja sitten me pitäisi mennä tänne ja tässä nyt näkyy, kun tähän pistää, niin tuonne tulee tuo musta alue, se on se, mikä me ollaan maalattu. Tästä näkee, että siellä on nyt tämmöinen valkoinen kohta, eli täällä on joku kohta jäänyt. Vedetään nyt noin, se oli jossain tuossa. No, mikään on, kun ei se me piilo ollenkaan. No nyt se meni. Sitten kakkoskorvalla klikataan tosta ja täällä on tämmönen merge. Ja sitten tästä merge all suluissa flatten. Nyt kun me klikataan tosta, nyt täältä häipyy kaikki nämä. Nyt se voidaan tallettaa JPG-kuvaksi halutessa. Eli tämä tapahtuu näin, ei ole vaikeampaa tällä ohjelmalla. Ja sitten samaa toimintoa voi käyttää, jos haluaa esimerkiksi sumentaa vaan osan kuvasta. Tämä on huono kuva siihen, mutta esimerkiksi muotokuvissahan sitä taustaa hieman pyritään sumentamaan, että se malli sieltä tulee paremmin esiin. Voin mä sen nyt näyttää, mutta periaate on siis ihan sama, mitä nyt äsken tehtiin. Eli ensiksi täytyy mennä tänne, duplicate, kopioidaan tuo. Tässä vaiheessa me tehtiin kuvasta mustavalkoinen, mutta nyt mennäänkin tänne adjust, ja täällä on blur. Täällä on erilaisia sumennustapoja. Mä oon nyt käyttänyt tätä Gaussin versiota. Täällä on sitten tänne liike-epäterävää, tuo nyt ihan muuten vaan. Otetaan. Tämä tekee kerralla, tätä ei voi säätää, mutta otetaan tuo. Ja nyt se näyttää, että tässä se sumentaa ton verran ja tässä sitten voi vähän lisätä, jos siltä tuntuu. Mutta niin kuin näkyy, niin tämä nyt sumentaa tuota kuvaa jonkun verran. Klikataan OK. Tekikö se siinä mitä kovin oli nyt? Vähän. No, mutta edit ja repeat tai control y. Noi, onpas tänne, onko se, no, käytetään snappäimistö. Toinen kerta, kolmas kerta, neljäs. Onpas se nyt kovin pienellä. Otetaan vielä viides kiellon päällä. No nyt se näyttää hyvin epäterävältä kauttaalta. Hyvä. Sitten mentiin siis tänne tasoihin, otetaan uusi taso ja näytä kaikki. Ja sitten samalla taas maalataan tästä vaan se, mikä halutaan teräväksi. Nyt kun mä vedän tästä, niin se ottaa sen sumennuksen pois tästä, niin kuin näkyy. Täältä. Tämä toimii ihan samalla lailla kuin tuo Selective Color äsken. Voidaan nyt tästä vetää, että vaikka nämä molemmat vaunuttu tällä kertaa. No, niin kuin sanottu, niin tämä on ehkä vähän huono mallikuva tähän, mutta tuo periaate on sitten kaiketi selvä tämän jälkeen. Otetaan telit näkyviin tuolta. Tuossa oli vähän sumeutta vielä näkyvissä. Vedetään tuohon kiskon päälle. Otetaan vähän tuosta alempaa, niin tulee hiukan tuota ratapölkykiinnitystä. Noin. Mä en tee tätä niin tarkkaan, että hän ottaa tämmönen ohjevideo, niin saa sen periaatteen selville. Portaat näkyviin. Näin. Joka tuo riittäisi noin niin kuin suurin piirtein.
Nyt tämä tausta meni hyvin epäteräväksi täältä. Vedetään tuosta puskimet näkyviin. Ja nyt tämä etualallakin tämä ratapenkka on hieman epäterävä. Ja taas täältä näkee sitten, että mikä kohta on otettu. Noin. Ja sitten taas hiiren kakkoskorvalla yhdistetään kaikki nämä tasot tuolta. Ja se on siinä. Sitten talletetaan halutulla nimellä JPG-kuvaksi. Ja nyt jos tätä lähtee tästä suurentaa, niin no, suurennuslasi. Tämä nyt jäi vähän, mutta tämä nyt oli tällainen nopea näyttö. Mutta näin tämä toimii, tämä valikoiva väri ja taustan sumennus.